ydinasetta on tarpeeksi tuhoamaan koko maailmaa. Niin me ollaan tilanteessa, jossa niitä on ihan riittävästi ja niitä voidaan hyvin poistaa ilman, että se pelastaa maailmaa. Mutta nyt sitten Obama on oikeastaan ollut erittäin erikoinen presidentti, koska hän toisaalta on puhunut paljon tästä ydinaseettomasta maailmasta, mutta toisaalta on se presidentti, joka on pannut eniten rahaa ydinaseiden modernisointiin, uusien ydinaseiden kehittämiseen ja koko tähän ydinteknologiaan. Ja nyt on vielä niin, että Amerikassa niin seuraavan 30 vuoden aikana, kun pitäisi oikeastaan päästä eroon ydinaseista, niin siellä panostetaan $1 triljoona seuraavan 30 vuoden aikana ydinaseiden kehittämiseen. Ja jos ajatellaan 1 triljoona paljonko se on niin kuin 10 potenssiin 6 miljoonaa. Ja se on valtava määrä resursseja, kun sä puhuit siitä resurssien käytöstä. Ja sitten Venäjä modernisoi, Kiina modernisoi, Ranska ja Britannia modernisoi, kaikki modernisoi sitten tässä tilanteessa. Ja nyt sitten ydinaseilla on sellainen erikoinen ominaisuus, että niihin liittyy voimakas arvovalta. Ja me ollaan nyt siinä tilanteessa, jossa Venäjä ehkä on Venäjän suurvalta-asema tämmöisellä arvovaltatasolla on ihan kiinni siitä, että heillä on ydinaseita. NATO on paljon vahvempi tavanomaisissa aseissa, mutta Venäjällä on ydinaseita. Ja nyt tämä Venäjä on alkanut myös pelata tätä ydinasekorttia sitten, että esimerkiksi mä olin tässä joku kuukausi sitten Ruotsissa seminaarissa, jossa aidosti puhuttiin siitä, että Itämeren alueella on ydinaseuhka. Ja nyt tämä on tietenkin hirveän vaikea tilanne ja on hirveästi varoittavia ääniä. Mä olin yksi amerikkalainen kenraali, joka on tosin nyt eläkkeellä. Eläkkeellä olevat kenraalit on muuten rauhan parhaita ystäviä. Ne tietää, mistä puhuu. Ja sitten tämmöinen James Cartwright, joka on ollut Joint Chief of Staff Amerikan ihan täysin korkeimmissa. Niin hän sitten puhuu siitä, että ei tarvita tätä modernisaatiota, ei tarvita kaikkia näitä aseita. Ja me voidaan hyvin vähentää näitä resursseja. Ja nyt sitten oikeastaan tällä hetkellä, ja tässä tullaan nyt mun niin tähän vähän optimistisempaan kuvaan, on sitten se, että nyt tämä maailma on niin polarisoitunut niiden maiden välille, joilla on ydinaseita ja niiden, joilla ei ole. Ja jos, mä en nyt kysy teiltä, että kuinka monella maalla on ydinaseita, mutta ydinaseita on virallisesti saa olla 5 maalla. Se on semmoinen ydinsulkusopimus, joka sanoo, että Venäjä, Kiina, USA, Ranska ja Saksa, heillä saa olla ydinaseita. Ja sen määritelmä oli silloin aikoinaan, että ne maat, jotka ennen vuotta 1967 oli räjäyttäneet ydinpommin, niin niillä saa olla ydinaseita. Kellään muulla ei saa olla. No, mutta sitten on maita, jotka kuitenkin on hankkinut Intia, Pakistan, Israel ja Pohjois-Korea. Et meillä on niinku 5 laillista ydinasevaltioita, meillä on nämä 4 laitonta ja sitten on suuri määrä näitä ei-ydin. Mä haluan kysyä nyt, että miten Saksa? Ei Saksa ole. Anteeksi. Sä sanoit Saksa ja sitten mä olin, että anteeksi, se on väärin. Se sanoit. Siis, että Saksa on ydinasevaltio, joka on laillinen ydin. Ei ole. Anteeksi, kertaan vielä. Kiina, Venäjä, USA, Ranska ja Britannia. No niin. Ai että meillä on ihanan tarkkaa yleensä. No joo. No mutta joka tapauksessa, niin nyt sitten se mikä on se optimismi, se on sitten se, että hirveän suuri osa, tosin ei Suomi, mutta 129 ei-ydinaseetonta valtiota on maailmassa nyt päättänyt, että he yrittää toimia sen puolesta, että kiellettäisiin ydinaseet. Ja YK on nyt asettanut tämmöisen avoimen työryhmän, jonka tavoitteena on aloittaa neuvottelut siitä, että miten nämä ydinaseet voitaisiin kieltää. Ja nyt sitten on vielä niin, että kaikki ydinasevaltiot, nämä 9, jotka mainitsin, ne ei osallistu näihin neuvotteluihin, koska niiden mielestä se on humpuukia ja ei voida keskustella ydinaseiden humanitaarisista seurauksista, koska ne humanitaariset seuraukset on ne, jotka tekee sen pelotteen. Toisin sanoen, nyt siis nämä ei-ydinasettomat
maat keskustelee siitä, että voitaisiko kieltää ydinaseet. Ja nyt toiveena on, että ensi vuonna alkaisi sellainen YK-neuvotteluprosessi, jossa sitten voitaisiin kieltää nämä aseet. Se ei tarkoita sitä, että ne poistuu, mutta se tarkoittaa sitä, että näitä ydinasevaltioita vastaan on niin kuin mahdollisuus tavallaan sanoa, että nyt nämä aseet on laittomia. Että se on niin kuin sellainen poliittinen painostuskeino. Sitten toinen asia, mikä on tärkeä optimismia myös on se, että monet valtiot yhdessä ovat todenneet, että me olemme ydinaseeton vyöhyke. Mä en tiedä, muistaako teistä nämä Pohjola ydinaseettomana vyöhykkeenä, joka oli silloin Kekkosen ajatus, niin tällä hetkellä 109 maata maailmassa on mukana tällaisessa vyöhykkeessä, jossa yhdessä on sovittu, että emme käytä, kuljeta, kehitä, varastoi ydinaseita ja tavallaan ydinasevaltiot myös. Saanko esittää tähän kysymykseen? Joo, ole hyvä. Nyt kun on ollut puhetta tästä isäntämaasopimuksesta, niin siinähän oli, että Ruotsi kirjasi sopimukseen, että ydinaseet kielletään alueella, mutta Suomi. Joo, mä hetken kuluttua palasin. Joo. Tämä on kysymys, yritä pitää mielessä ja muutkin niitä kysymyksiä sen lopussa, niin saadaan hyvät yhtenäiset pitkät eikä unohdu sitten nämä. Mutta näitä ydinaseettomia valtioita, koko Etelä-Amerikka, Kuuban mukaan luettuna, koko Karibia on tämmöinen ydinaseeton vyöhyke, koko Afrikka on ydinaseeton vyöhyke, Keski-Aasia on ydinaseeton vyöhyke. Nyt vielä täällä Vietnamin suunnalla kehitetään myös ydinaseetonta vyöhykettä ja aikoinaan on ollut esityksiä siitä, että Eurooppakin voisi olla ydinaseeton vyöhyke, mutta niin kauan kuin meillä on Ranska, niin se ei todennäköisesti toteudu. Ranska on se maa, joka todennäköisesti viimeisenä luopuu ydinaseista. Se on heille tämmöinen selkeä arvovalta kysymys. Mutta voitaisiin ajatella, että Itämeren alue voisi olla tämmöinen ydinaseeton vyöhyke. Tässä on niin kuin, näitä kehitetään ja näitä on tulossa. Nyt mä voisin tähän NATO-kysymykseen sanoa sen, että NATOhan on ydinaseliitto. Niin kauan kuin NATO on todennut, että niin kauan kuin ydinaseita on, niin NATO on ydinaseellinen liittouma. Ja nyt sitten nimenomaan tässä Suomen ja Ruotsin, nyt kun keskustellaan Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydestä, niin tämä ydinaseet on noussut aika voimakkaasti esille. On olemassa, esimerkiksi NATOn ydinaseita on tällä hetkellä Saksassa, Turkissa, Italiassa, Belgiassa ja Hollannissa. Onko Puolassa, onko Baltia? Puolassa ei ole. Eikä Baltia? Ei. Mutta näitä on nyt, ne on 5 maata, jotka kuuluu tähän NATOn ydinaseliittoon ja heillä on itse asiassa amerikkalaisia ydinaseita. Sen lisäksi on vielä Britannia ja Ranskan omat ydinaseet. Mutta sitten esimerkiksi Norjalla ja Tanskalla on sopimus siitä, että rauhan aikana ei heidän maalleen saa tuoda ydinaseita. Mutta sodan aikana ehkä saa. Ja nyt sitten tämä isäntämaasopimus, niin se on sikäli jännä, että Suomi ja Ruotsi lähentyy nyt eri tavoin NATOa. Ja tämä isäntämaasopimus on itse asiassa sellainen sopimus, jossa todenaan, että jos NATO tuo joukkoja Suomen hallituksen pyynnöstä ja hyväksymänä, niin silloin Suomi hoitaa ruokahuollon, asunnot ja kaikki tämmöiset. Se tarkoittaa sitä, että isäntämaa niin kuin on vastuussa tässä. No nyt sitten Suomi on allekirjoittanut, se on mennyt ihan tällaisena hallinnollisena päätöksenä. Puolustusvoimien ylipäällikkö on allekirjoittanut sen sopimuksen. Ja samoin Ruotsissa se on myös allekirjoitettu. Mutta Ruotsissa nousi vaatimus siitä, että nyt pitää tai eduskunnan keskustelu tästä asiasta sen takia, että se ei saa merkitä sitä, että voidaan tuoda ydinaseita myös maahan. Ja näin ollen nyt on käyty sitten tätä keskustelua, että tarkoittaako tämä isäntämaasopimus sitten, että ydinaseita saa tuoda tai ei saa tuoda. Sitä ei ole mainittu Suomen sopimuksessa. Sitä ei ole mainittu, nyt ei ole, mutta nyt Ruotsin sopimuksessa mainitaan. Tämäkin on vähän hämärä, että saako Suomi kutsua vai tuleeko niin, koska harjoituksia on ollut pyytämättä ja kysymättä. Se ei ole epämääräinen, koska silloin jos NATO saa päättää itse mitä he tekevät, niin silloin he itse päättää tuoko he vai ei. Että silloin voidaan viitata. Osaatko sä sanoa nämä harjoitukset, jotka nyt on olleet niin siellä ei ole ja Hangossa? Ei ole. Onko kutsuttu vai onko ne tulleet pyytämättä? Se on yhdessä sovittu.
Aha. Ei NATO tällä hetkellä, koska Suomi ei ole jäsen, niin ei voi missään tapauksessa tulla ilman. Eli julkisuudessa on annettu väärä Yksi periaate, NATOlla ei ole ydinaseita. Ei, NATOlla on käytössään hallinnassaan Niin, täytyy USA muistaa, että ydinaseita. on kansallisia aseita. Ne ei ole siis kansallisia aseita, vaan Saksassa on Amerikan ydinaseita, Niin. jotka on Niin, siellä. siis Kyllä, joo. Sillä tavalla Saksa on kyllä ydinase periaatteessa. Kaikki Kyllä. NATO-maat ovat ydinasevaltioita. 5 NATO-maata. Kun kriisi on. Joo, kyllä. Joo. Ja NATO on ydinaseliitto, et siinä mielessä niin voidaan. Mutta ehkä se, mitä jos mä nyt yritän yhteenvetää tässä vielä, niin yritän sanoa, että me ollaan kauan niin kuin lähdetty siitä, että rauha on itsestäänselvyys. Ja nyt mun ehkä tärkein pointsi tässä on, että rauha ei ole mikään itsestäänselvyys, vaan sen eteen on tehtävä töitä. Ja että tämä ydinaseuhka on nyt, siis tämä rahoitus, joka on menossa ydinaseiden kehittämiseen, niin kun ajatellaan, että ihmiskunta on täysin absurdi, koska toisaalta sulla on ilmastonmuutos, joka tarvitsee hirveästi rahaa, ja toisaalta nyt pannaan rahaa näihin ydinaseisiin. Että semmoinen niin kuin järkevä, optimistinen ratkaisu olisi, että siirrettäisiin niitä ydinaseiden modernisaatioon meneviä rahoja ilmastonmuutoksen ehkäisyyn, niin silloin se olisi ihmiskunnalle sellainen win-win tilanne, jossa olisi kaksinkertainen voitto. Ei tuhouduta ilmastonmuutoksen kautta, mutta ei myöskään ydinaseuhkan kautta. Tämän sä laitoit tiedoksi meidän Facebook-keskustelussa, kun me suunniteltiin tätä keskustelua, kun sen Otso on ollut Saarenmaalla, niin se on Facebook siis pois sieltä. Mutta sä mainitsit juuri tämän, että se olisi todella järkevää siirtää ne rahat sinne ilmastonmuutokseen, mutta onko ihminen niin viisas? Tämä on just, mutta tämä on niin kuin mun vetoomus teille kaikille. Niin. Miten me jatketaan tästä? Mun mielestä tämä on kiinnostava kysymys, että onko ihminen niin viisas. Onko se hyvä lähtökohta nyt seuraavalle kierrokselle vai onko keskustelijoille tullut mieleen kysymyksiä ennen kuin sitten aletaan yleisön kanssa enemmän keskustelemaan? Voi muustakin kuin tästä ihmisen viisaudesta. Mä voisin sanoa ihmisen viisaudesta jotain pessimististä. Joo. No ei, mutta siis kun seuraa vaan tätä reaalimaailman menoa, niin mulla on semmoinen tunne tullut sanotaan nyt viimeisen vuoden aikana, että ihminen ei ole niin viisas. Että kun tavallaan tuetaan sitä, että annetaan ahneudelle, itsekkyydelle mahdollisuus ja jopa tietyllä tavalla tuetaan ahneutta ja itsekkyyttä, niin ihmiset osoittautuu mun mielestä yllättävän herkästi hyvin ahneiksi ja itsekkäiksi. Minusta ihminen ei ole kovin viisas. Mutta mun mielestä on mielenkiintoista, että ihmiskunta aina kuitenkin jotenkin viime hetkessä kriisin kautta niin kuin kuitenkin sitten löytää tällaisen jatkoajan. Ja kysymys on sitten, että tässä ilmastonmuutoksessa, niin onko todennäköisesti tulee joku hetki, jossa on liian myöhäistä tai ydinaseuhkassa? Mä ajattelin kysyä sulta, että miten sä ajattelet, kun sä puhut tästä globaalista taloudesta, että onko globaalitaloudessa nyt tämmöinen sodan imperatiivi, että nyt pitää tulla sota sen takia, että nyt sitten taas saadaan talouskuntoon ja erot kapenee. En mä oikeastaan tuolla tavalla osaa. Mun mielestä se globaali talous menee niin kuin omana järjestelmänä tiettyyn suuntaan ja se muuttuu koko ajan monimutkaisemmaksi. Eli tavallaan se kysymys, että onko ihminen viisas vai ei, niin sanotaanko näin, että maailma muuttuu koko ajan vaativammaksi ihmiselle ymmärtää, mistä ihmisestä on kyse. Se on mun mielestä se olennainen asia. Ja globalisaatio tekee tämän koko ajan monimutkaisemmaksi tämän maailman. Silloin tavallaan se maailman hallitseminen tulee äärimmäisen vaikeaksi. Et nyt kun mä yritän tässä puhua talousasiantuntijana, tämä on mullekin erittäin vaikeaa yrittää hahmottaa näitä prosesseja. Ja teen sen tämän, olen 30 vuotta tehnyt tämän työkseni. Jos mä menen johonkin muihin elämän alueisiin, mulla ei ole aavistustakaan, mistä on kyse. Mutta siis Tarja varmaan tarkoittaa myöskin sitä, että kun sota on tietyssä vaiheessa ollut ikään kuin taloudellinen. Miltei välttämättömyys. Onko nyt semmoinen mahdollisuus? Onko semmoinen vaihe? Mä sanoisin ei. Sotaa tarvitaan. Mä sanon, että sotaa tarvitaan, mutta mun mielestä on iso riski siitä,
tavallaan se globaali talouden umpikuja ja se ihmisten tyytymättömyys vähän joka paikassa, niin kehittyvissä talouksissa, teollisuusmaissa joka paikassa, alkaa vaan synnyttää vähän samanlaisia prosesseja kuin ennen vaikka ensimmäistä maailmansotaa tai ennen toista maailmansotaa. Eli tavallaan niin kun se eripura kasvaa ja sitten meillä on kaoottinen määrä erilaisia ratkaisuja näihin asioihin, joista varmasti mikään ei toimi. Eli en mä näe, että niinku tarvitaan, vaan mun mielestä siinä on niinku enemmänkin riski niinku onnettomasta kehityskulusta. Musta tuntuu myös, että se on, niinku se, tavallaan se on näkyvissä jo ne sellaiset tilanteet, joissa ollaan eri mieltä. YK on toimimaton, EU on toimimaton. EU on toimimaton ja kaikki se semmoinen yhtenäisyys, joka aikaisemmin just sodan jälkeen oli olemassa, niin se on niin poissa. Saanko mä tähän sanoa siis yhden jutun, että siis mä en väitä olevan mikään niin viisas, mutta niin tämmöisen asian, että siis talouskasvu vaatii niin tiettyä niin aseiden niin kasvua. Ja tämä varmaan on myös se niin Obaman niin takana, kun se on niin toisaalta tehnyt niitä ristiriitaisia juttuja. Ja samaten niin Arjelle tähän, niin mä oletan noin, että siis me tuotetaan niin tavallaan myydään tai sillä tavalla niin meidän tuotto jo 10 vuoden niin näin. Siis me myydään niin meidän tuotto niin etukäteen. Eli monessa mielessä. Monessa joo, siis niin kaikki niin kaivokset niin yksinkertaisesti kahvia näin ja niin edelleen. Eli on myyty niin noin 20-30 vuotta niin etukäteen kaikki mitä me tehdään. Ja resursseja käytetään enemmän kuin mitä ne uusiutuu. Jolloin totta kai se johtaa siihen, että niistä resursseista tulee koko ajan kovempi kisa. Jos ajatellaan vaikka jotain Ruandan kansanmurhaa, niin se on perimmiltään 2 heimon välinen kamppailu resursseista. Eli tietyllä tavalla nyt ihmiset on sitten valmiit tekemään ihan käsittämättömiä asioita, kun ne asiat menee pieleen. Tämä on ehkä niin se, mitä mä enemmän perään. Ja vesi on ehkä se resurssi, josta nyt jo näkyy. Että maatalous, kaikki tämän tyyppinen. Niin se vesihän aiheuttaa nyt pakolaisuutta ja jos ei nyt vielä paljon, niin koko ajan enemmän ja enemmän, kun kyliä jää veden alle ja ei ole puhdasta juomavettä. Hyvä esimerkki on vaikka tällä viikolla pelkästään niin Nigerian talous romahti. Eli valuutanarvo romahti, kun on ollut öljyviemaa, öljyhinta kun on laskenut voimakkaasti, tulot on kadonnut, 180 miljoonaa ihmistä, työttömyys jotakin 30%, nuorisotyöttömyys 50-60 välillä. Ei ole mitään epäilystäkään, että jo puolen vuoden päästä siellä on ruokamellakoita ja se on romahtava yhteiskunta. Tämän tyyppisiä voidaan kyllä lisää kuinka paljon. Mutta tuosta resurssien käytöstä, niin mun mielestä ruoka on hirveän jännä esimerkki, sikäli kun mä Europarlamentissa katsoin niin niitä lukuja, niin puolet Euroopassa tuotetusta ruoasta menee jätteisiin. Toisin sanoen 50% siitä ruoasta, mitä me tuotetaan, niin heitetään pois. Ja se on vähän vähemmän kehitysmaissa, mutta sitten kun katsoo koko maailman tasolla, niin mitenkä suuri on se alue, jolla viljellään ruokaa suoraan jätteiksi, niin se on suurempi kuin Kanada. Et tavallaan niin meillä on niitä resursseja kanssa, että tämmöinen ajatus siitä resurssien paremmasta käytöstä ja muuta, niin kuitenkin yksi tapa käsitellä tätä kysymystä. On, mutta siinä on sellaisia tiettyjä vähän lohduttomia asioita, että miksi ruokaa menee enemmän hukkaan. No kun me käydään enemmän ravintoloissa ja me ostetaan enemmän tuoreruokaa, jota me tykätään ja sitten se menee roskiin, että eihän kukaan huvikseen niin kuin heitä. Tai sitten toinen on vaikka, että kun me halutaan parempaa elintasoa, tykätään matkailla, niin sitten täytyy rakentaa hotelleja ja lentokenttiä ja kaiken maailman asioita. Ja tietyllä tavalla se kulutuksen tasa-arvon ja resurssien liikakäytön paradoksi on se, mitä me ihmiset oikein haluavat tunnustaa. Eli ekonomistille kysyisin, että kun jotenkin tuntuu, että tieteen alana tämä ekonomia on mennyt jonnekin, joka ei ole realismia enää, niin näetkö sä siinä perspektiiviä, että tulisi joku tämmöinen tiedemies, joka osaisi niin kuin analysoida, mistä on kysymys. Esimerkiksi se, että reaalitalouden ja finanssitalouden välillähän ne on tiiviisti yhdessä, mutta finanssitalouteen kuuluu semmoisia kuplia, jotka sitten heti heijastuu reaalitalouteen.
että olisiko meillä perspektiiviä siitä, että talousteoriat muuttuisi, että tulisi joku semmoinen, joka... Taloustiedehän on hirvittävän kanssa kilpailevia näkemyksiä ja täydellinen kakofonia voisi melkein sanoa. Niin, ja mä voisin kuvitella, että trendejä kuitenkin ollut niin kuin se, että joku kiinni. Mä en niin kuin talousteorioista tiedä mitään, mä oon insinööri ja taiteilija, en tosiaankaan tiedä, mutta onhan siinäkin niin kuin ollut semmoisia, jotka on olleet ihmiskunnan historiassa niin kuin jopa kapitalismin aikana menestyksellisiä. Ja sitten on ollut tätä, joka on johtanut täydelliseen kaaokseen, niin kuin tämä uusliberalistinen trendi nyt. Mä käytän näitä, en oikein uskalla käyttääkään näitä sanoja, kun taloustiede on mulle hebreaa. Mielestäni se ongelma on halusin jonkun viisaan, joka sen yksinkertaisesti selittäisi. Niin taloustieteen suurin ongelma on se, että se on politisoitunut valtavasti. Sitä käytetään niin kuin eri ryhmien omien agendojen ajamiseen ja sen takia se synnyttää valtavasti niin ristiriitaisia. No onko sitten taloustieteilijöiden kohdalla kuitenkin semmoisia, jotka näkee asiat, pystyy näkemään kokonaisuuksia, joilla sen verran fyrkkaa taskussa, ettei niiden tarvitsisi välittää näistä, vai onko se niinku statukset, että se on niin kovaa? Mä luulisin, että se on kysymys ihan siitä, että niitä varmasti on. Mutta että ne hautautuu, koska on niin paljon just eri ihmisiä, joilla on eri teoriat, eri näkemykset, että miten me voidaan niin kuin tehdä se johtopäätös, että juuri tämä on se, kuunnelkaa kaikki tätä, vähän niin kuin uusi Jeesus. Ei sellaista ehkä nykyaikana tässä globaalissa maailmassa niin helposti tapahdu, koska ehkä ne tyhmemmät voimat taas niin saattaa olla enemmän rahaa ja ne saa enemmän ääntä. Taloutta ja taloustiedettä käytetään niin paljon poliittisena välineenä, että sen takia se on aika toivoton se tilanne, että siellä olisi joku auktoriteetti sen yläpuolella. Mitä mieltä sä olet tästä globalisaatiosta? Onko se sulle hyvä juttu? No, ehkä olin nuorempana positiivisemmin suhtauduin siihen ja näin sen mahdollisuutena, mutta kyllä viime vuosina mä näen sen enemmänkin, että olisi parempi peruuttaa. Ihan vaan sen takia, että tämä on niin monimutkaiseksi syntynyt ja haavoittuvaksi syntynyt tämä järjestelmä, että ne ohjaaminen on erittäin vaikeaa hallittavaa. Mutta jos sä sanot, että tämä on parempi peruuttaa, niin millä sä nyt peruutat sen? No hyvä kysymys. Tietyllä tavalla niin... Mä oon itse tavallaan mieltä, että yksi semmoinen tapa peruuttaa olisi se, että puretaan nämä isot valuutta-alueet. Tarkoitan nyt silloin lähinnä niin kuin euroaluetta ja ehkä dollarialuetta olisi hyvä purkaa. Eli tavallaan ne yhden... Millä sä purat dollarialueet? Otetaan se euro siihen ensin. Eurohan ehkä nyt tässä piakkoin purkautuu. Tavallaan tämmöinen yksi iso valuutta-alue johtaa niin valtavan suurin pääomaliikkeisiin ja informaatioharhaan ja väistämättä niihin pankkikriiseihin ja sitten se pakottaa työmarkkinoilla täydelliset joustot. Eli kun valuuttaa jousta, niin ihmisten palkkoja pitäisi ottaa kaikki häiriöt vastaan. Se on erittäin kurja ja huono ja vaikea tilanne. Eli jos ajatellaan, mitkä maat on pärjännyt paremmin viime vuosina, niin jopa se Islanti, joka oli ihan kurjassa tilanteessa, on pärjännyt hyvin. Ruotsi on pärjännyt ihan hyvin. Eli kyllä mä sanoisin, että tämmöinen eurovaluutta on ehkä hulluinta, mitä ihmiskunta on pystynyt luomaan. Yhdysvallathan on harjoitellut 200 vuotta ison talousalueen puitteissa yhden valuutan kanssa, mutta kyllä sielläkin on niin, että jos tulee jollekin teollisuuden alalle lama, niin sieltä joutuu osavaltiosta lähteä satoja tuhansia ihmisiä pois hakemaan työtä jostain muualta. Eli tavallaan se valuutta, niin kun se ei jousta mihinkään näihin häiriöihin, niin silloin ihmiset joutuu joustamaan paljon enemmän. Ja mä en ymmärrä, miksi se raha olisi tärkeämpi kuin ihminen. Sitä mä Hei, onko sulla vielä tähän sanottavaa, sä äsken sen näkynyt, että sulla on vaikka kuinka paljon kommentoitavaa tähän globaaliin talouteen tai globaalisuuteen ylipäätään, mutta vai annetaanko tässä oli myös yleisössä puheenvuoro? Annetaan lyhyesti. Tai mä sanon lyhyesti, siis se, ihan lyhyesti vaan siis se, että kun tässä nyt esimerkiksi taidemaailmassa ollaan tekemisissä, niin sehän on täysin itsestään selvää, että ei me olla missään kansallisessa taidemaailmassa ja se olisi meidän intresseissä. Totta kai me ollaan globaalisti kiinnostuneita taidemaailmasta.
Mutta ehkä se ongelma on se, että koko se globaali maailma semmosena kuin me tunnetaan se nyt, on rakentunut pelkästään taloudelle. Ei suinkaan esimerkiksi sivistysarvoille ja mielen ja merkityksen etsimiselle. Se on se iso ongelma, jolloin meidän pitäisi pystyä, ehkä ei purkamaan sitä, koska se on ehkä mahdollista kuitenkin, niin ehkä muuttamaan, vääntämään sitä toiseen kuosiin. Siihen taiteilijoita muun muassa tarvitaan, mutta kun ei noita taiteilijoita enää kukaan tullut niin kuin poliittisessa maailmassa tarvitsevan yhtään mihinkään. Mutta siinä mä olen kanssa samaa mieltä, että siihen tarvitaan just taiteilijoita, että saadaan se näkemys siitä, että tässä on vaihtoehtoja, eikä talous ole se kaikki. Ja kyllä mun mielestä tällaiset Bernie Sanders-ilmiöt ja muut alkaa osoittaa, tai tämä ei Wall Streetille alkaa osoittaa sitä, että sitä kritiikkiä syntyy. Ei se on niinku, mun mielestä on niinku mahdotonta luoda sitä kritiikkiä. Joo, mutta jos me tarkastellaan Suomen politiikkaa, Suomen kulttuuripolitiikkaa tällä hetkellä, mä en näe mitään hyviä merkkejä siitä. Se on ihan totta. En yhtään mitään. Niin, ja toi on, että nyt siis Taidemaalaliiton puheenjohtajana, kun oikeasti joutuu olemaan poliitikkojen yhteydessä ja niin kuin taistelemaan, jatkuvasti laatii jotain hallitusohjelmia ja perustelemaan niitä ja toteamaan, että me ollaan kaikista taiteilijoista heikoimmassa asemassa ja niin poispäin, niin se valtava taistelu aiheuttaa sen, se ei suinkaan paranna meidän asioita, mutta ne ei ehkä taannu niin suurella vauhdilla. Mutta ihan hirveitä voimavaroja tarvitaan siihen, että saa niin kuin pysymään edes ennallaan tai ei hirveästi huonosti. Mutta tässä sulla oli puheenvuoro, jossa... Joo, kiitos vaan alustajille ja erityinen kiitos siitä, että olette onnistuneet välttämään 3 sanaa. Populismi, kyber ja hybridi. Onko ne niinku maailmanlopun ennessanoja? Kyllä selitän. Ne on nyt tulleet aika... No, mä tiedän, kuinka moni tietää, mitä hybrida alkusana. Se on porsas. Hybrida on porsas. Se on jotain italian kieltä. Se tarkoittaa villisian ja maalaissian ristisiitosta, joka nyt selittää sitten vähän sen nykymerkitystä. Toimittajat käyttää näitä, kun ne ei nyt sit keksi muuta ja ne on käsitty sanoja. Ei mennä nyt siihen sen enempää, mutta lyhyt